Nyt on tullut uuden videon pari, minulla on hakkuri ja päin. Nyt aloitetaan tämä kauan puhuttu Let's Play-sarja. Joo, tosiaan, mä en oo muut... Nyt kun mä aloitettiin tämä, mä en oo oikeastaan muuta tehnyt. Mä hakkeroin itselleni pari leipää, mä pystyn pysyä hengissä. Sitten mä tulin vaan tällaiseen kylään. Sitten mä kuolin kerran. Ei välitä, mut... Tuohan jännän. Miks on? Onks on chesti? Se on kiinnostaa. Ja mitä noi jo? Pystyks ne on tekemään jotain? Mitä nää? Kannattaako nää ottaa? Sei, kertokaa minulle. Joo, tässä on chesti, josta löytyy tällaista kamaa. Pystyyköhän nää just tekemään sit juttu? Iron Singhead. Mikä toi jo? Vulture. Se tuolikin näkyy tuolla juttu, joka me voitais käydä luultavuus. Mut tää vois olla vaikka meidän chesti. Tässä talossa me asutaan. Mut mitä just esim. Tollanen? Mä saan aseen. Onks tää miakka, jota voi heittää? Oh, awesome! No. Siihen tarvitsee tollaset jutut. Voisi tollanenkin kokeilla tehdä. Tosta. Mitä muuta siihen tarvitsee? Tuosta. Ja sitten joku tolle. Toi on hieno. Kun sehän on obsidian. Hei, minä sä hävis? Hyvä. Tuolta. Tohon. Tohon. Ja toho. Oh! Meikä sai ekan piki. Nonni. Ollaan me jotain jo saatu tehtyä. Mä voisin vaikka odotella tässä. Odotellaan tai käydään tekemässä täällä juttuja. Käydään tutkia. Vitsi, mä säikähdin tuota kylällä. Mä haluan ottaa ton kuolinpaikan mukaan. Please. Älä tuu eteen. Tässä menee tästä rikki. Noni. Tombstone. No niin, nyt meillä on sellainenki. Sitten siellä on toi pistonkin. Odota! I'm safe! Ja minä pelastan teidät minun tahkeriin. Aika kätevä. Miss on hätä? Ei se kuole. Mitä mä teen? Mä laitan valmiiksi. Hei!
nappaa se tänne tulemista. Saiks siitä, tuliks siitä jotain? Jos se nyt oikeesti katoaa. Mä ensin teen itselleni ihan oikein miakan. Mitä? Hei, mä saan tehdä. Timo Mantti. Diamond shower. Mutta tätä ruokaa. Mulle sai puolet. No! Se meikä sai ihan tehdä. I am zombie. Mitäkö muuta? Menkö sinne? Mikä hieno. Täällä ovella on koko ajan jossain joku zombi. Zombi. Voidaan saada kohta poviikin jopa. Nää on aika hieno. Joo. Tosta taitaa tulla meidän uusi koti. Toi vois sanoa ihan moikka vaan. Onks täällä jotain? En mene katsomaan. Mutta me voitais nyt vielä muuttaa tässä jaksossa. Jes, mikkoka vaan. Hei, mulla ei ole sanoa, että te teette täällä. Tuossa on nämä kammat täällä. Tuossa on toikin vielä. Otetaan crafting-teipolki. Noin, ja otetaan tuossa. Noni, hei, pysyvätkin vaan. Vastaan nyt. Ei oo reilua. Me ollaan vaan tällä pikkumiakka. Ei tää on hyvä. Valtaus. Älä, sun on kavereet, eiks vaan? Hautausmaa!